Joo, 10.9. Ihmettelen jälleen muutaman vuoden tauon jälkeen, että mistä syystä vain talvisodan muistolaatat on täällä Tampereen yliopistolla. Yliopistohan on yhtä vanha rakennus kuin minä, eli 62 vuonna tähän rakennettu. Jatkosodassahan sentään annettiin vähän takaisinkin päin ja otettiin Korkoinenkin takaisin. Eikö jatkosodan sankarivaineet ansaitse muistotaulua Tampereen yliopistolla? Kuntavaaliehdokas Seppo Lehto, historioitsija, valtiomies Tampereen yliopistolta, alumni. Vuodesta 1984 aloitetut opinnot ja tänään Espanjan tunnit takana. Jatketaan opintoja ja taivalta vaya con Dios, Herran siunausta. Ollaan yhteyksissä yhteislistalle kuntavaaleissa Tampereella ensi vuonna. Haetaan isänmaallisia ehdokkaita osallistumaan Pro Patriaa. Nyt ei välttämättä kivääri kädessä, vaan sananmiakalla. Ollaan yhteyksissä. Se on moro. Hasta luego, compañeros.